Ja sillä niin kohdassa selvästi sitten liikenteeseen. 10 sedan se ensimmäinen edellys, jota se kuvia viettää tällä hetkellä seuraavan verran 9. Ja siihen valmistautuu radalla 1, Amanda Paukkonen, Syvin Jyväskylän, radalla 2, Julia Koivisto, Aurain Uiti, radalla 3, Kenni Moisi, joka on se plaani, radalla 4, Emmi Kaukista, Prenon seura, radalla 5, Alessandra Sofia Arenius, Aurain Uiti, radalla 6, Vella Suikon, Oppus Lahoja, radalla 7, Sofia Nieminen, hänen oli seura, ja radalla 8, Elisa Pakkonen, Kenni Nuima seura, ja se tulee samaan aikaan toisessa päässä, että saa tuota Inter, Oppus Lahoja, sitten radalla 31.61, radalla 4, Inter, on matkan aikana radalla 1.10.90, ja sitten nähdään, että se monta tulla toista puolivassa, sitten täällä tullaan. Tämä on tullut.